Kolmantena Tomi Lahti, niin ikään kymmeneltä kierrokselta parhaan kierrokseen. Tämän saa koneensa huomiseksi siihen kuntoon, että näemme hänet tuolla radalla. Kiitoksia. Novitse. What?
merkittäviä asioita, koska kilpailun kestäessä rataa ei missään tapauksessa saa ylittää mistään muualta kuin näiltä ylikulkusilloilta. Ja ne on järjestetty juuri näille yleisrikkaimmille paikoille, joten olkaa hyvä ja käyttäkää niitä hyväksi. Siinä tapauksessa. Viidentenä numero 5, Italia Marco Pappa. Kilpailijoille jää sillä tavalla. Mielenkiintoista on nähdä sitten, kun ne tulevat nämä jatkojoloita kilpailijat tänne tuohon ratavarikolleen pankkaukseen.
Kilpailut ovat sujuneet. Täällä on kuuluttamassa vähän